Moikka moi! Mun piti tehdä video ihan eri aiheesta ja mulla on siitä videoeditointi itse asiassa menossakin ja kesken, mutta mä sain eilen kuulla, että tämän vuoden mun lukemista kirjoista lempparikirja Eve Hietamiehen Yösyötöstä, siitä on tulossa elokuva. Tän kirja on kirjoitettu itse asiassa ekan kerran vuonna 2010 ja nyt tossa keväällä mä ostin tän suomalaisesta kirjakaupasta, samoin sen kakkososan Tarhapäivän, ja mä rakastin ihan sikana tähän tarinaan. Tässä Antti Pasanen jää tosi nopeasti yksinhuoltaja isäksi Paavolle ja joutuu erinäisiin tilanteisiin, joutuu opettelemaan lastenhoidon ihan alusta lähtien, ja ehkä tämän perussanoma on se, että kyllä isäkin osaa. Sen lisäksi, että tämä on aika karikatyyristä lastenhoidosta olevaa kirjallisuutta, niin sen lisäksi tämä on myös tosi viiltävää huumoria ja nimenomaan äideistä. Ja tässä on tosi karikatyyrisiä äitihahmoja ja mä rakastin heistä jokaista. Piilopuolukka oli tietysti mun ihan lemppari. Sen te saatte ottaa selville, minkä takia ihan lukemalla itse. Mä luulen, että varmasti tykkäätte itsekin. Mutta mä eniten pelkään sitä, että nyt kun tästä tehdään elokuvaa ja tästä suomalaiset tekee elokuvaa, että tästä tulee liian synkeä. Koska mulla on vieläkin hirveästi traumeja suomalaisista elokuvista. Mä toivon, että tässä kohdassa Antti Pasasen luonne ja tämä kirjakin pysyy aika samantyyppisenä, että sitä ei muuteta hirveästi. Ja että se pysyy yhtä hauskana, kaoottisena ja viiltävänä kuin mitä tämä teksti on. Jos et ole vielä lukenut Yösyöttöä tai Tarhapäivää tai kumpaakaan, niin suosittelen, että luet ne molemmat. Ja sit vaan jännittämään, että tuleeko se elokuva, milloin se tulee ja minkälainen siitä tulee. Ja jännitetään, että saadaanko tälle kirjalle jatkoa, koska mä oon kuullut tai oon lukenut Hesarin yhden artikkelin, jossa Eve Hietamies oli itse sanonut, että olisi suunnitteilla vielä 3. kirja, mutta siitä artikkelin julkaisusta oli aika kauan aikaa, joten nähdään, että saadaanko sitä 3. kirjaa vai ei. Mä ainakin itse toivon, rukoilen Eve, että sä sen 3. kirjan teet, koska mä olen ihan tämän tarinan lumoissa. Eli Eve Hietamies, Yösyöttö. Nähdään ensi kerralla. Moi moi!